ISIS. Mistä tässä järjestössä on oikein kyse? Toimittajamme Paavo Teittinen otti asiasta selvää. ISIS. Eli ISIL, eli IS, eli Daesh, eli Irakin ja Suur-Syyrian islamilainen valtio. Eli joukko raakalaismaisia raukkoja. Mutta mistä ISISissä on oikein kyse? Miten se on syntynyt, miten se toimii ja miten se voidaan kukistaa? Onko juuri sinun vaikea pysähtyä arjen kiireiden keskellä pohtimaan tätä apokalyptista kuolemankulttia? Ei hätää, minä autan. ISISin kieroutunut ideologia on lähtöisin Saudi-Arabiasta. Kaikki alkoi vuonna 1945. At the end of the Second World War, President Roosevelt travelled to the Great Bitter Lake in the middle of the Suez Canal. At the same time, he sent another American warship to pick up the King of Saudi Arabia, King Abdulaziz. Toisen maailmansodan jälkeen Yhdysvallat halusi maailman mahdiksi. Siihen se tarvitsi öljyä, jota Saudeilla oli valtavat määrät. Joten presidentti Roosevelt ja Saudi-kuningas Abdulaziz löivät kättä päälle. Yhdysvallat sai öljyä ja Saudi-Arabia sai suojelua. Saudi-Arabia avattiin siis länsimaiselle modernisaatiolle ja teknologialle, mutta yhdellä ehdolla: Saudien uskontoon ei saanut koskea. The Saudi faith was called Wahhabism. It was a radical, violent and extremely puritanical form of Islam. Ja kaikki meni hyvin parikymmentä vuotta, mutta 60-luvulla alkoi kehityskulku, joka johtaa suoraan Pariisin verilöylyyn. Saudi-kuningas Faisal kohtasi kaksi uhkaa: kommunisteilta ja ääri-islamisteilta, jotka molemmat vaativat hänen päätänsä vadille, joten Faisal päätti avata lompakkonsa. Faisal used the growing oil money to set up hundreds of schools and institutes across the Islamic world. Their job was to spread Wahhabist ideas and help to turn Islam into a unified international force strong enough to stand up to communism. Saudi-kuningas ajatteli siis olevansa nero. Hän usutti ääri-islamistit kommunistien kimppuun ja ratkaisi kaksi ongelmaa yhdellä iskulla. Mutta vuonna 1979 tapahtui kaksi merkittävää asiaa. Neuvostoliitto hyökkäsi Afganistaniin ja ääri-islamistit yrittivät vallankaappausta Saudi-Arabiassa. Saudi-kuningas säikähti tästä niin, että päätti lähettää rettelöitsijät Afganistaniin. So as well as sending the money and the weapons, they encouraged young radicals to go and fight in Afghanistan. One of them was a young Osama bin Laden. The aim was to divert their anger. Muistatteko Osama bin Ladenin? Joo, taidatte muistaa. Bin Laden ei koskaan palannut Saudi-Arabiaan, vaan jäi muhimaan Afganistaniin. Ja vuori-ilmasto ei tehnyt miehen psyykkeelle hyvää. Bin Laden's Islamist ideas began to mutate and become mixed with the intolerant and anti-modern anger of Wahhabism. Out of it came a dark and apocalyptic jihadism. Mikä on tietysti huomattavasti paskempaa kuin duurivoittoinen, positiivinen ja sateenkaaren värinen jihad. Näin syntyi siis Al-Qaida, ja kun Yhdysvallat vuonna 2003 hyökkäsi Irakiin, Bin Ladenin oppipoika riensi perässä perustamaan Al-Qaidan haarakonttorin. Abu Musab al-Zarqawi had gone to Afghanistan to fight the Soviets back in the 1980s. And in 2003 he went to Iraq and set up a jihadist group called Al-Qaida in Iraq. Is one of the most extremist militant organizations in the jihadist family. Ja tämä Irakin Al-Qaida, aivan niin, se tunnetaan nykyään nimellä ISIS. Mutta miten ISISistä tuli Irakissa niin vahva? Toisin kuin moni väittää, syy ei ollut Yhdysvaltojen, mutta se heitti kyllä bensaa liekkeihin. You know, history will not be kind to the decisions that were made, certainly in 2003. And here's the thing, I don't really going into Iraq. Definitely not. Yksi näistä merkittävistä virheistä oli tämä. As head of the Coalition Provisional Authority, Paul Jerry Bremer's first official order was to ban the deposed Ba'ath Party in all forms. It was a decision that both the Americans and Iraqis would come to regret.
Yhdysvallat hajotti välittömästi Irakia vuosikymmeniä hallinneen Baath-puolueen. Se on vähän sama kuin jos Ruotsin kuningas tulisi Suomeen ja yhdessä yössä hajottaisi keskustapuolueen. Ja siitähän ei seurannut sitten mitään hyvää. Because hundreds of thousands of people became unemployed, disillusioned, disenfranchised, and took to insurgency. So that amalgamation of Baathist, Salafist, that's a new, strange creature, if you like. Ja näin syntyi siis ISIS, joka koostuu Irakin entisen diktaattorin Saddam Husseinin ammattisotilaista ja Al-Qaidan hulluimmista fanaatikoista. Ja kun vuonna 2001 alkoi arabikevät ja Syyrian sisällissota, soppa oli valmis. ISIS irtautui emojärjestöstään Al-Qaidasta ja alkoi puuhata omiaan. ISISin tavoitteena on oma valtio, eli kalifaatti, jonka järjestö haluaisi laajentuvan koko islamilaiseen maailmaan. Ja tämä wannabe-kalifaatti on siis tappanut viime aikoina massoittain siviilejä. ISIS haluaa kylvää pelkoa, yksi kahvi kiitos, pelkoa siitä, että kaikki meille tutut ja turvalliset paikat, kuten tämä kahvila, tämä ratikka, tämä puisto, tämä kansalaistori, tämä futiskenttä tai oma sänky. Että nämä paikat muuttuisivat sellaisiksi, joissa meidän täytyy pelätä. Eli on siis selvää, että ISIS täytyy tuhota. Mutta miten? Ensinnäkin täytyy puuttua järjestön rahoitukseen. Rahaa tulee vähän kaikkialta ja paljon. Sen on arvioitu olevan maailman rikkain terroristijärjestö, jonka tärkein tulonlähde on öljy. Ja öljyn lisäksi rahaa tulee tietysti myös sieltä, mistä ISISin ideologia on lähtöisin. The fund were coming from the Wahhabi businessmen all over the world and in the GCC country, in particular Saudi Arabia. And the largest manufacturing plant of jihadists in the world is the back alleyways in Saudi Arabia. Öljykauppaan ja Saudi-rahoitukseen täytyy siis puuttua, jos ISIS halutaan kukistaa. Länsimaat voisivat puuttua asiaan merkittävällä tavalla, jos ne vetäisivät ruuvin yhtä kireälle kuin esimerkiksi aiemmin Iranin kanssa. Mutta se ei yksin riitä. Lisäksi tarvitaan kurdeja. But now the Peshmerga are back in force and have set their sights on the reconquest of Sinjar city, which straddles Islamic State's main supply route between Mosul and Raqqa. Nuo tyypit tuossa olivat Peshmerga-kurdisotilaita, jotka viime viikolla valtasivat tärkeän Sinjarin kaupungin ISISiltä. Ja he näyttäisivät olevan ainoita tyyppejä, jotka voivat pistää ISISille kampoihin. Jos ISIS halutaan tuhota, kurdeja täytyisi tukea. Mutta se on vaikeaa, koska Turkki pelkää, että kun kurdit saavat liian paljon valtaa, he haluavat pian oman valtion. Turkish government is using ISIL to keep PKK and Kurdish rebels under control. Because they're between the devil and the deep blue sea. They're better off with ISIL. That's what they believe. Siksi Turkki pommittaa kurdeja ja antaa ISISin ajaa öljyrekkojaan Syyrian ja Turkin rajan yli keskellä kirkasta päivää. Most of this oil was actually being shipped in a very simple way in trucks, which are literally just traveling across the border. And one of the most conspicuous routes is between Syria and Turkey, where you actually have these convoys of trucks just transporting this oil within broad daylight. Eli yhteenvetona ISIS, Saudi-Arabian kieroutuneesta ideologiasta ja Irakin sodan virheistä syntynyt joukko raukkamaisia raakalaisia. Mutta rikkaita sellaisia, koska öljykauppa ja ne saudit. Eli, jotta ISIS saadaan kukistettua, täytyy tyrehdyttää sen rahoitus ja tukea sitä ainoaa porukkaa, joka voi vetää ISISiä pataan. Toisin sanoen länsimaiden täytyy sanoa kahdelle merkittävimmälle liittolaiselleen, Saudi-Arabialle ja Turkille, että nyt käyttäydytte. Kas, minähän tulin töihin. Tuomas?